like AVP. It was scout. Thank you. Mitä? Mitä? Ei vittu! Ei jumala! No, se lähti. Vittu, mä haistoin tilaisuuden ja mä käytin sen. Arto kuolee 5, 4, 3, 2, 1. Mitä vittu? Mitä vittu? Mitä kohta ryökille? Rupeeko vituttaa vittu homo? Ei vittu. No ikinä ollut näin saatana onnellinen. Tuo. Just tuli, hei! No vittu!